Moi. Moi. Moi, sä tulitkin yksin. Joo, sattuneesta syystä tuli vähän kiire lähteä, niin mä en ehtinyt järjestää ketään mukaan. Joo, sori, mä just sain ton toimeksannon ja ajattelin, että ehkä te haluaisitte yksityisnäytön. Ah siis, eiks tänne ole tulossa muita vai? Ei, mut sulla on nyt jo tulijantiasema. Okei, kiitti. Mut kyllä säkin varmaan tekisit iltasi mieluummin jotain muuta kuin töitä. Niin. Mulla ei ole mitään kiirettä nykyään kotiin. Mä oon pahoillani. Älä turhaa. Ei Emilian kuolema ole sun syytä. Ja hyvä vaan, että sulla on nyt sen sydän. Ja mä oon siitä enemmän kuin kiitollinen. Ja mä oon pahoillani, että purin kiukkoani suhun. Onks tää nyt sun tapa hyvittää sitä? Ei, kun tää on mun tapa löytää sulle uusi kämppä. Mennäänkö katsomaan? En mä tietenkään tuomitse sua Ella siitä, että tulitte äideeksi nuorena. Mut kun sä kyseenalaistit mun isänä olemisen. Koska sä et halua, että lailla seurustella yhtään kenenkään kanssa. Ei. Mä en vaan halua, että sä tapailee mitään ketkuja. Millä perusteella Olli on ketku? Mä oon kuitenkin entinen poliisi. Mä vaistoon ihmisen, kenen ei voi luottaa. Mut joo, ois mun pitänyt olla paljon rakentavampi. Ollu vaan aika paljon stressiä viime aikoina. Asian uuden työn takia. Mooses saattaa välillä olla aika hektistä. En mä halua silti aiheuttaa pahaa mieltä mun perheelle. Voisitko sä antaa tällaiselle idiotille anteeksi ja palata kotiin? No ei mulla sitä ole varaa asua kauhean kauan. Oliko toi joo?